No. Mutta näin lähettää ja Heittola keskeltä. Nyt tulee Ruutuma. Ja Roininen pukkas ykköseksi, mutta saako piettyä? Luisti Saappi sinne sen verran, että Koivisto pääsi nyt sinne ykköspaikalle taas, josta jo äsken hekuteltiin. Eipä tuo mitään, kun sama mies silloin kädessä, niin... Jaha, mutta äskeiset sanat pitää perua kerralla. Numero 9 Vilppilähtö. Mutta hän ei varmaan tiedä, ja nyt sitä mennään ja nyt sitä tullaan ja nyt tapahtuu vaikka kun mitään. Tuosta on... Ja numerolla 9 oli myös se Vilppilähtö, jos kuulin äsken oikein. Ja sieltä tullaan numero 13 Ylimäki tällä hetkellä. Kädessä Roininen kakkosena, Heittola kolmantena ja... Saappi ulos ja nyt Ylimäki muistaa. Tämä on kilva ajua. Kolmantena sieltä Heittola tulee ja järjestys varmaan muuttuu. Täällä on lippuja, tulee minkä Hannu kerkee kirjoittaa tuonne. Näisellä on etukumpi tyhjä ja vähän samoa ja nyt tuli sinne Roininen kuitenkin otti reippahasti tuo ykköspaikan. Ja mitenkään tässä kurvissa, no Ylimäki kuittaa. Heittola kolmantena, Vanhamaa auto tulee neljäntenä, mutta tämä taittaa sijoitus ei pidä. Sitten Vanhamaa ja hetki.